Noisku, leiritunnelmat, mikä on ollut parasta? Entäs susta, Claudia? Judo. Ei pallo heittele. Aleksi, leiritunnelmat, onko ollut kivaa? Mikä parasta? Uiminen. Yes. Onko leirillä kiva? Ihan. Mikä on parasta leirillä? Judo. Okei. Tunnelmat Tarja. Ai mulla? Niin. Väsynyt. Mikä on parasta leirillä? Kipeä. Mikä on parasta? Itse asiassa ei tarvitse tehdä hirveästi töitä. Okei. Ja mun loma alkaa. Oskari, mikä on leirissä parasta? Mä tiedän. Uiminen. Mikä on leirissä parasta, Roope Korhonen? Mä en tiedä. Reeni.